Pohjois-savolainen maaseutuopettaa-hanke tutustuttaa koululaisia ja opettajia maaseudun ammatteihin sekä maaseutuyrittäjyyteen. Tärkeä osa hanketta ovat pilottikoulut, joiden kanssa kehitetään uusia yhteistyön ja oppimisen muotoja koulujen, alueen yrittäjien ja alan muiden toimijoiden välille. Maaseutuopettaa-hankkeen pilottikoulut ovat Juankosken koulu, Kiuruveden yläkoulu, Leppävirran Kivelän koulu, Maanikajärven koulu Maaningalta, Pielaveden Puustellin koulu, Vehmersalmen koulu Kuopiosta ja Vesanon yhtenäiskoulu. Näiden koulujen kanssa yhdessä suunniteltiin lukuvuosittain hankkeen toimintaa ja vaihdettiin kokemuksia.